Sauki vaataukki taas, kaikki jälleen. Täällä Manttien TV. Anteeksi, pieni hetki. Halo! Manttien TV, Kultsi puhelimessa. Ei Auvo, täällä ei oo, ei. Anteeksi, mikä erääty? Juu, kuulin kyllä, että tänään erääty, mutta et mikä erääty? Aha, vekseli erääty. Juu, ei Auvo, täällä ei oo, ei oo. Joo, kuulemi. Täis vaan, Kultsi, sä oot kyllä mielettömän kliffa jätkä. Se on semmonen melkomoinen veijari toi Kultsi, hei. Taas vedettiin pankinjohtaja vähän niinku retkuun, niin että napsahti vaan. Hyvä Kultsi. Hei, päästätkö sä mut sidamaan siihen, mut entäs kulaa mun faijalle? Mulla on mielettömän tärkeet asia mun faijalle. No, mitä sun keskiohjelma tuli niin tärkeet asia faijalle? No kato, ei mulla oikeestaan oo sillä tärkeet asia, mut mun mutsilla on mielettömän tärkeet asia faijalle. Mitäs asia sun mutsilla sit on? Mun mutsi on jumalattoman vihanen faijalle, kun faija on jättänyt pikkusen rästiin noit meikäläisen elatusmaksuja. Kohta 40 vuotta, hei. Aikamoinen trekka taitaa olla. 40 vuotta jätkää pennin pörrää maksanut, hei. Eikä ole iso karju korsta, jo. Joo, ja nyt mutsi on kuullut jossain kaupassa, että faija olisi aika heikos kondiksessa ja se tota... Tietty haluu saada niinku fyrkat ulos, se on luonnollinen juttu. Sä haluu saada fyrkat ulos ennen kuin jätkä heittää veivit. Vetää ritolle, niin kuin sanotaan. Ai sä meinaat semmoista niinku lapsenruokkoa? Joo, lapsenruokkoa. Ei ollut meikäläisenä lapsenruokkoa. Kaikki, minkä imemällä sai irti, siihen piti tyytyä. Kyllä sitä tuli kiimetty melko mielettömästi määrät, hei. Ja on jäänyt vähän pikkusen veriin vielä nykyisin. Hei. Faija! Halo? Faija! Auvo! Täällä on Auvo! Onko se faija? No, älä juukolla, et sä taaskaan tsenna, kuka täällä on? Et sä tsennaa mua, hei! Mieletön karju tuo mun faija, se ei millään muista kaikkia skidejä, hei! No, Auvo! Koitas nyt vähän verestä karju muistia, hei! No, ikä noin 40 vuotta, hei! Okei! Et sä tosiaan muista, hei! Ei voi olla totta, sä oot raju jäpä! No kato, mä koitan jeesaa sua vähän, oota nyt. Muistatko sä 40 vuotta sit sä olit yhtenä kesänä tuon Haminassa semmosen telttaretkellä, telttaredulla, hei? Okei! No muistatko sä, että siellä oli semmonen emäntäkoulun kurssijuhlaa vietti mimmit, ne oli kans niinku telttaredulla, hei? Okei! No niitten redulaisten, näitten emäntäläisten joukossa, niin siellä oli semmonen vaaleetukkainen, semmonen mieletön mimmi, suoma. No joo, mä oon sen suomas kloddi, hei! Sun karjas, sun poikas! Ei se oo si ihme jäpä mun faija, hei! Ei muista kaikkia skidejä, hei! No on kyllä! Tai eihän se nyt niin hirveen suuri ihme oo, hei! Ajattelin nyt, kun mulla on siltäkin emäntäkurssi, että mulla on 8 broidia 7 systeriä. Meneekö se nyt parempi kiekä sekaisin? Ja sitä paitsi siellä leirintäalueella oli 6 hyvännäköistä vaaleantukkaista mimmiä. No kato, jos vähänkin letti retkottaa silmillä, niin kyllähän siinä kiireessä pärstä unohtuu sillä lailla. Okei. No hei, halo. Löytyykö muistikirjasta, hei? Ei, ku Haminassa. Haminassa, älä väitä, isukki. Mä oon tsekkannut tän jutun. Ei kato, kosmetologithan oli siis seuraavana suvena tuolla Lappeenrannassa. Niin, ne oli kosmetologit ja se oli tosiaan seuraavana kesänä. Kato, mä tiedän helkari hyvin, kun kaikki no, systerit ja broidit on siltä kurssilta, ne on niinku meikäläistä vuotta nuorempi. Pikku skinee, kato. Meikäläinen on nelikumppinen karju jo, hei. Ei. Pu Auvo! Hei, meikäläinen kohta loukkaantui, hei! No muistatko sä semmoista, kun sä olit sanonut, kato vielä näin, että heti sodan jälkeen, kun ei ole mitään tämmösiä apuvälineitä niinku käytettävissä, niin mahtaa tulla suuret ikäluokat, hei! Ja tuli kans suuret ikäluokat! Oli koulussa tosi ahdasta, vai mitä, Kultsi? Joo! Kultsi, se on mun frendi, se on mun paras frendi. Sekin sanoi, että sillä oli tosi ahdistavaa skolessa. Joo, okei. Okay. Sit sä olit vielä sanonut, hei, että kun heti sodan jälkeen, kun ei ole saatavissa mitään näitä niinku muita apuvälineitä kuin tämmösiä polkupyörän sisäkummin pätkiä, niissä käy toi kalvanointi tahdonkin sille kestää, aina ne falskaa jostain pätkästä, niin joo, jostain paikasta tulee niinku vähän niinku lepitte. Joo. No kato, sit sä olit sanonut vielä niin ihanasti. Sitä me mutsin kanssa ollaan suurella rakkaudella jälkeenpäin muisteltu. Kun sä olit sanonut jälkeenpäin sitten, että taitaa toi Auvo olla semmonen venttiilin kohta.
venttiilin kohta. Se on, Faija, se on riffasti sanottu. Siis. Okei, okay. Se on vähän niin kuin sä olisit kuitenkin tiennyt. Okei. Okay. No ei, älä rasita. Hei. Kaali ei saa levitä. Älä rasita itseäsi sukki liikaa. Jos et sä nyt saatu muistaa, niin katso, kun meikäläinen painaa ton luurin tohon buffet. Niin okei, ehkä sulle sit yhtäkin väläyksenomaisesti tulee niinku mindat, ai auvo, se venttiilikohta auvo. Joo, jos sä sit muistat hei, niin oon niin kliffa, lähetä mut sille fyrttaan, kato kun ne on kuitenkin sen aika paljon myöhässä. Katsi itsekin sen myöden. Kyllä isi, vaihdan vähintään kerran viikossa. Kyllä, myös sukat. Joo, hei, skulailla. Hei, tsauki. Minun isi. Ei meni paljon sitten, että sun maata oikein ollakaan. No kuule, viimeisen ton tilastokeskuksen arvion mukaan, niin mulla on tommonen 4600 systeriä broidi. No voi se parilla huntilla heittää sinne tänne. Ja sit mulla on kato vielä 4600 äitipuolta. Niin kuin ymmärrät kultsi, niin mun faija ei ollut mikään semmonen seurustelijatyyppi. Se oli suoran toiminnan mies. Raffael.